Joo, oikein hauskaa vappua kaikille ja kiitokset tosiaan Maritalle vappuräpistä. Tulin tänne suoraan tuolta Kotkan laulumiesten esiintymisestä tuolta Sapokasta ja ne suuntasivat siitä seuraavaksi kokoomuksen vappujuhlaan. Minä päätin, että minä tulen mieluummin tänne. Tää on tosiaan hieno nähdä, että teitä on tänään saapunut tänne näin paljon viettämään tätä meidän perusvappua tähän Kotkan torille. Tähän on loppujen lopuksi hirmuisen helppo päästä. Bussi pysähtyy ihan tohon vierelle ja ne, ketkä ei bussin tule, niin autoa varten tässä on torin alle rakennettu tosi kallis toriparkki, sinne saa viiä autoja. Sitten on tietysti näitä tämmösiä jääräpäitä, jotka ei suostu tätä toriparkkia käyttämään niin kuin minä itse, niin jätin tohon kaupungin talon taakse, että kahvipaikka on katsottu vierestä. Täsmälleen vuosi sitten suunnilleen täällä samalla paikalla, tai taisi olla toisessa kulmassa, niin juttelin sitä, että kohta tähän maahan muodostuu demareitten, kokoomuksen ja perussuomalaisten yhteinen hallitus. Olin tässä asiassa väärässä. Tätä hallitusta ei koskaan syntynyt. Meitä on moni kritisoinut siitä, että ei menty tähän hallitukseen. Ja siihen ei todellakaan ollut kuin yksi syy. Emme hyväksyneet, emmekä tule vastaisuudessakaan hyväksymään sitä, että samaan aikaan kun Suomessa säästetään ja leikataan palveluista ja otetaan velkaa, rahoitamme ja takaamme kymmenien miljardien yhteisvastuilla kuralla olevaa eurotaloutta. Kokoomus ei ikinä suostuisi sellaiseen hallitukseen, joka lopettaisi Suomesta yksityisyrittäjyyden. Eivätkä demarit sellaiseen, joka lopettaisi AY-liikkeen. RKP:n kynnyskysymys on kielikysymys ja keskustalle kehittyvät maakunnat. Voitteko kuvitella, että kohta tällä samalla torilla vappujuhlansa aloittavat vihreät, menisikö ne ikinä sellaiseen hallitukseen, joka päättäisi rakentaa Suomeen lisää ydinvoimaa? No, se oli ehkä huono vertaus. Mutta joka tapauksessa perussuomalaisilla on periaatteita ja ne on kestäviä periaatteita. Ja kuten on huomattu, me ollaan oltu oikeassa tässä euroasiassa. Nämä Eurooppaa syydetyt tukipaketit eivät ole auttaneet niin kuin on väitetty, että pitäisi auttaa. Päinvastoin, me ollaan Suomessa menettämässä tämä meidän 3A-luokitus. Ja se on, jos me menetetään tämä 3A-luokitus, niin se on sitten semmoinen summa, että se tarkoittaa rahassa kymmenien tuhansien hoitajien tai opettajien palkkaa vastaavaa summaa. Miettikää, kuinka paljon siinä vaiheessa sitten leikataan. Ja jos 3A-luokitus menee, niin mitä sitten jää jäljellä? Sitten on 2A, AA-kerho. Eli AA-kerho joutuu sitten siinä kohtaa, ja se ei ole välttämättä hyvä paikka, mutta AA-kerhokaan ei pääse, ellei suostu tunnustamaan niitä ongelmia, omia ongelmia, mitä on. Ja se perusongelma tässä asiassa on se, että tähän yhteiseen euroalueeseen kuuluu liian paljon liian erilaisia maita. Jos haluttaisiin pelastaa tämä yhteisvaluutta, niin kuin ehkä arvokasta saattaisi ollakin, niin siihen pitäisi ottaa mukaan ainoastaan Skandinavian maat, saksankielinen alue, Hollanti, ehkä osa Isosta-Britanniasta, Fredille pyytää anteeksi, Belgia ei tähän joukkoon ei kuuluisi. Eli tällainen ikään kuin uusi Hansa, ehkä Kalmarin reunioni tai tämän tyyppinen. Kaikki tunnustaa sen ja kaikki tietää sen, että yhteisvaluutasta on ollut joitakin hyötyjä, mutta ne samat hyödyt olisi saatavissa tälläkin kombinaatiolla, mutta ei olisi sitten näitä samoja haittoja, mitkä nyt saattaa ajaa kuralle koko sen, saattaa käytännössä romahduttaa. Riippuu paljon siitä, mitä Espanjassa tulee tapahtumaan. Joku sanoo, että oppositiosta ei voi vaikuttaa. Kylläpä voi. Se, että Urpilaisen Kreikan kanssa solmiva vakuuspaperi nyt edes osittain julkaistaan, johtuu vain ja ainoastaan perussuomalaisten eduskuntaryhmästä. Väitän näin. Samoin syksyllä julkaisemamme varjobudjetti on sittemmin päässyt hallituksen ohjelmaan. Juuri puheissa olleet kehyskeskustelut johtivat siihen, että hallitus käytännössä kopioi omaan ohjelmaansa solidaarisuusveron, joka meillä tunnettiin nimellä Wahlroos-vero, ja yrityksille suunnatut tutkimus- ja kehittämistuet. Syksyllä ne vielä äänestivät vastaan, mutta nyt kelpasi.
Perussuomalaisten eduskuntaryhmän toimintaa ovat osaltaan leimanneet kaiken maailman tohut ja kohut ja toilailut. Olen ehkä omaltakin osaltani niihin joskus hieman osallistunut, mutta nyt on opittu ja opittu on mennyt päähän. Enää ei mokailla, ainakaan tarkoituksella. Näiden mokailujen ja toilailujen varjoon on jäänyt se, että me ollaan Suomen eduskunnan ahkerin ryhmä ihan perusduunissakin. Tän voitte käydä vaikka tarkistamassa. Laskekaapa kirjallisten kysymysten, aloitteiden ja puheenvuoron määrä. Laskekaa, ketkä on ahkerimmin olleet valiokunnissa paikalla. On ihan pakko myöntää, että me ollaan epäonnistuttu tiedottamisessa. Meillä ei ole omaa isoa mediataloa, joka käsittelisi silkkihansikkaan ja toisi vain parhaat puolet esiin. Mutta kohta on. Ihan näinä päivinä, viikkoina tulette huomaamaan uudistuneen lehteemme ja verkkoilmeemme. Väitän, että sen jälkeen Suomessa on media, jota muut seuraavat ja kadehtivat. Persu vie ja muut vikisee. Toinen, missä ollaan osittain epäonnistuttu, missä meillä on oppimista, on omien rinnalla seisominen. Kokoomuksesta voi löytyä vaikka minkä näköinen rosvo, mutta niin vain oma ryhmä tukee koko ajan. Tässä on meillä iso oppimisen paikka. Ihan pikkuasioista ei pidä alkaa hötkyilemään. Täällä Kotkassa meidän valtuutettu Merivirta on viimemmäksi saanut kokea tämän ja ollaan yritetty parhaamme mukaan seisoo oman miehen tuella, kun hän on samanaikaisesti tuossa talossa milloin laborantin, milloin entisen museomestarin asiaa puolustanut miehekkäästi yksilön oikeuksien puolesta. Hyvät kuulijat, hallituksen kuntauudistus tulee koskettamaan varsin erikoisella tavalla tätä eteläistä Kymenlaaksoa. Kielilaki sanoo, että kunta on kaksikielinen silloin, jos 8% sen asukkaista puhuu ruotsia. Kymenlaaksossa pyhtää on tästä syystä myös pyttis, ja hyvä niin. Siellä on 9% väestöstä, jotka puhuu äidinkielenään ruotsia. Kotkassa on ruotsia puhuvia noin 500 kappaletta, vähän reilut, mutta että prosenteissa se ei ole kuin 1% suunnilleen. Hallitus kuitenkin suunnittelee poikkeusta tähän kielilakiin, tämän Etelä-Kymenlaakson osalta. Tähän uuteen Kymenlaaksohan tulisi kuulumaan siis Hamina, Virolahti, Miehikkälä, Kotka ja Pyhtää. Tällä alueella olisi miltei 90 000 asukasta, joista ruotsia puhuisi äidinkielinään ainoastaan reilut 1000 kappaletta ja venäjääkin miltei 4000. Niin vain kuitenkin tästä ruotsista olisi tarkoitus tehdä tämän alueen toinen virallinen kieli. Nämä kuntaliitokset, niillähän on tarkoitus hakea säästöjä ja se on sikäli ihan perusteltavaa. Saattaa olla, että jossain kohtaa kuntaliitos on ihan paikallaan. Ei mä pragmaattisesti niitä vastusteta, mutta tässä kohtaa täytyy miettiä sitä, että menisikö ne kaikki säästöt, kaikki mahdolliset säästöt, mitä täällä kuntaliitoksella olisi mahdollista edes teoriassa saada aikaan, niin menisikö ne sitten siihen kaikki, kun kaikki meidän palvelut sen jälkeen kahdella kielellä järjestettäisiin. Tätä on hyvä laskea ja miettiä. Ensi syksynä, lokakuun 28. päivä, jos oikein muistan, käydään Suomessa kuntavaalit. Tarkoituksenamme on olla niiden vaalien suurin voittaja. Tavoitteenamme on kaksinkertaistaa kannatuksemme ja valtuutettujen määrä kauttamaan läpi koko Suomen. Ja nyt on syytä kerrata lukemia siihen tavoitteeseen liittyen. Valtakunnallinen prosenttimme kuntavaaleissa 2008 oli 5,4. 5,4. Kotkassa saimme yli 8% kannatuksen silloin ja 4 paikkaa 51 paikkaiseen valtuustoon. Ponterkemi, kuka tässä kävi toivottamassa tervetulleeksi, sitten Hirvonen tuossa hienossa Ruohojan työasussa. Minä ja äsken mainittu Merivirta, ollaan ne 4 tällä hetkellä. Kaksinkertaistaminen tarkoittaa siis sitä, että valtakunnallinen kannatuksemme tulee olemaan yli 10%,
ja Kotkassa noin 16, jos tavoite toteutuu. Sillä pitäisi lohjata täällä 8 valtuutettua. Ja sen jälkeen jokaiseen 12-jäseniseen lautakuntaan ainakin 2 henkilöä. Nyt kun lopetan tämän puheeni pikkuhiljaa tähän, niin haastan teidät kaikki allekirjoittamaan perussuomalaisten ehdokassuostumuskaavakkeet siihen kohtaan, johon tästä tämän mikrofonin edessä seisomisen jälkeen siirryn. Minulla on täällä taskussa mukana niin näitä ehdokassuostumuskaavakkeita. Tervetuloa perussuomalaisten kuntavaaliehdokkaaksi. Muuta pääsyvaatimusta ei käytännössä ole kuin se, että meidän tämän yhteisen linjan, meidän periaateohjelman hyväksyjä, että on rehellinen, normaali suomalainen peruskansalainen. Hyvää vappua kaikille!